Saapa nähdä, mitä tuomarit päättää. Tämä todella sehän lähtee sieltä, niin kuin mä itse sanoin, mutta meillä se minä omaan helppoon. Sieltähän se lähtee teidän kohdallanne sieltä tämä Crossfieldin linjat. Katsotaanpa, mitä tuomarit olivat tästä viime. Ja Kuntila on lähtenyt. Ehkä ei parasta Christiä, kyllä ainakaan minun silmääni vähän pitemmä veto olisi pitänyt olla tuossa lähtövaiheessa. Loppuvaihe menee kyllä hyvin, mutta se on sitten loppuvaihe. Tuomarit ovat takkana ja Christi on myös tarkkana siellä ohjaa. Aika pahasti joutui kyllä korjaamaan, että tuossa näyttää siltä, että Korvolainen etupäällä kulmat on ihan niin suuret kuin näillä japanilaisilla autolla. En tiedä, täytyy katsoa vielä tätä takaa uudestaan, miten se tullaan sieltä. Petri Hinkka on liikkeellä, ne on Hinkka vielä. Väsyttää. Joo, Petri on liikkeellä. Ja se oli nolla. Nyt vaan pysyy paanalla, niin kyllä tapahtuu. Sieltä tulee tarpeeksi kavua. Tulee showpisteitä ihan kyllin. Roppakaupalla suorastaan Kemimiehelle. Nyt näyttää kyllä hyvältä. Tällaista on driftikin parhaimmillaan. Marko Krusil. Tulee sieltä. Oho. Joo sitten. Tiesi kyllä, että kävi hiekoilla ja näin ollen ei lähtenyt yrittämäänkään, mutta yrittää nyt huvivuoksi sitten kuitenkin. Toinen kerta toden sanoo. Sitten tilattiin paloasemalle. Just kun se paloauto lähti tulemaan kuulemma sieltä, niin silloin se tuli alas. Nostolava-auto, joo, no okei, eikä nostolava-auto. Peltola. Ja sama sitten. Kyllä siellä ainakin yritystä riittää ihan reippaasti, mutta jos käytiin nyt vähän sieltä reunoilla, että mitä nyt taas sitten tuomarissa sanoo. Kyllä ainakin showpisteitä tulee taas ihan osainpitoisesta. Näin se pitää mennä. Tässä on jälleen sitä parasta viihdyke. Pääsee toiselle kierrokselle. Tällä kertaa.
tehdään tuossa kesken Vladin, niin siitä tuomarit rokottaa kyllä aika armottomasti. Ne on ihan armottomia nämä tuomarit täällä tällä kertaa, ja sieltä Kristiina tulee. Ja huvia ei. Ei ota mikään noin. Vähän parempi show pitäisi vielä olla, mutta ei toi varmaan ihan paras driftingia auto ole toi Volvo kuitenkaan. Kyllä se menee tuolta japanilaiseen sorttiin silloin, kun halutaan niinku vetää oikein. Pikkuinen joutui korjaamaan kerran. Se on aika arvotonta hommaa. Siinä pitäisi kyllä se veto olla ihan loppuun saakka, ettei yhtään korjaa takaisinpäin. Pakkoa se on korjata, että alkaa meinaa pihalle mennä, kyllä mä senkin ymmärrän. No niin. Repakolle kävi peliä. Joo, Marko Brusila liikkeellä nyt ja hän tietää. Sieltä kovemmin. Sylvitaro on liikkeellä. Mennään lähellä. Koko ajan tuli tietysti kaipaa sitä tehoa, pitäisi olla vielä enemmän, jos siellä on 300 tai 500. Suuri ero, niin on tietysti. Samat siihen sitten. Jani Keskitalo ja 0 pistettä. Katsotaan sitten tarkasti mitä täällä tuomarit mies. Joo, se oli kyllä. Se oli takaraa. Toinen kierros pitäisi parantaa. Ei tarvitse enää Klemensson paljon arvailla. 0 pistettä. Käyty sen verran hiekalla, se on aika helppoa silloin. Vähän paremmin sitä kyllä kuin tuossa on vapaaehtoista harjoituksista. Ei nyt varmaan semmoista 40 parempaa ainakaan tullut pisteet. Kyllin tuomainen iloksi pitkää vetoa loppuun saakka ja sitten saa jo hellittää. Hyvältä näyttää, toi näyttää hyvältä. Tuo lähentyy suuntakuinta pinnaa. Minun silmäni mukaan showpisteitä tulee kerralla roppakaupalla. Hyvä, että paljon siellä käden ollut liikkuvat ja heilukkelis meille, niin siinä on se on melkein.
mutta yritystä kuitenkin. Erittäin hyvältä. Siellä savun keskeltä meillä henkilökunta sanoo, osuuko johonkin vai ei osunut luultavasti. Ei. Kyllä nyt oli Marko pisti parantaa kyllä tähän hommaan. Joo, siellä. Ainakin näyttävän näköistä heilattelua kyllä näkee, että tämän niin ovat siellä ääntätasolla kyllä. Ne voidaan hyvän näköistä linjaa mennään kyllä pitkään ja aivan siellä syöpän neuroilla. Nyt nähdään jännittyneenä mitä tässä autossa vielä, että tämä oli melkein kovaa vauhtia. Täällä yleensä sulle tapos, oli sellainen hieno ajotuoli. Eppä samanlainen siitä toisenkin kerran Marko Kili. Keijo menee myöskin hyvin, ei mitään hätää Keijolla. Ihan näyttävästi musahtaa. Ja auto on kunnossa myöskin ja mies näytti olevan myös kunnossa. Ai, se meni Keijo. Sitä savua nyt riittää ensillä kyllä yli kylli taas meidän siloksen. Sinähän tässä voisi tehdä haetaan. Kyllä taputtaa viisaa. Taputtakaa nyt siellä ihmisiä. Nyt meni pahasti neuroille, mutta ei mitään suurempaa ämpikkiä. Ellei nyt etukoida, kun suorastaan mennyt rikki. Sen verran käytiin kovalla vauhdilla traktorin päällä. Se oli nolla tasaraha. Jepra mennään. Se oli. Eitä vai ei enää. No vähän samalla linjalla mennään kyllä, ettei siinä oteta tästä koneenkäyntiäänestä Marit ei sokota eikä rokota, se käy miten käy, mutta ehkä se ensimmäinen oli kuitenkin pikkusen vielä parempi. Kyllä hyvin menee tämäkin, mitä mitään. Omalla runnavalla tyylillään Kalle tää peliä menemään. Ja saa sitä showpistettä kyllä hyvinkin aikaiseksi. Melkein kuppiin saakka varmaan tuomari nämä luokittelevat. Hyvä.